a very important thing. We are back, and I'm just checking with Michael. Everything is fine. Okay, we have some problems there, but let us try to just strongly align together. Meillä on joitakin nyt teknisiä ongelmia tässä lähetyksessä, mutta koitetaan pysyä yhdessä. So today we are talking about the fires in different places. Puhumme eri paikoissa olevista tulista. These forest fires which are going on in different countries and in different continents, and we today very strongly concentrate upon the continent of Australia. Näitä tulipaloja ja maastopaloja on joka puolella menossa, mutta erityisesti keskittäydymme tänään mikä on tapahtumassa tuolla Australian maastopaloissa. Before that, I'm reading a little bit from the Destiny of the Nations and about the energy which is released from Shambhala. And let us try to have some idea for ourselves that as it was said by Master DK that the year 2000 has been one of those years when the Shambhala impact had been, could we say, was sent forth, or was it then impacting humanity? Of course we cannot say that. Elikkä mestari DK:n mukaan vuonna 2000 oli tämä Shambhalan määrätynlainen lähetys. Oliko se, jolloin se
kosketti ihmiskuntaa vai milloin se lähti liikkeelle. If that is the year when it was released, DK talks about that it takes 14 years before any energy is affecting the physical plane when it is inaugurated from the mental plane. Mestari DK sanoi, että 14 vuotta tarvitaan siihen, että energia iskeytyy maahan ennen kuin, ja siihen tarvitaan 14 vuotta mentaalitasolta laskeutuessaan. So either or, it is very recent. Oli se miten tahansa, niin se on joka tapauksessa hyvin lähellä. And these effects absolutely will be seen around us. Että sen vaikutukset näkyvät meillä ympärillämme. So from the destiny of the nations, ja nyt kansojen kohtalosta. And coming from the chapter 1, the influence of the race today, ja säteiden vaikutus tänä päivänä. The Shambhala energy prepares the way for the energy of the hierarchy. Shambhalan energia valmistaa tietä hierarkian energialle. Thus it has been from the beginning of time, ja näin se on ollut aikojen alusta lähtien. But the cycles of the hierarchy, through relatively frequent, have not coincided with those of Shambhala. Mutta hierarkian jaksot, vaikkakin suhteellisen taajaan toistuvat, eivät ole osuneet samaan aikaan Shambhalan jaksojen kanssa, which are rare and infrequent, jotka ovat harvaan tapahtuvia ja epätavallisia. As time progresses, the impact of the Shambhala force will be more frequent. Kun aika kuluu, Shambhalan voiman sysäykset toistuvat useammin. Because men will develop the power to stand and withstand it. Koska ihmiset haluavat kehittää voimaansa sen pysymiselle ja sen kanssa elämiselle. Hitherto it has been too dangerous an energy to apply to mankind. Tähän asti se on ollut liian vaarallinen energia soveltumaan ihmiskuntaan. For the results have worked out destructively, except in the first Great Lemurian Crisis. Sillä tulokset ovat olleet hävittäviä, paitsi ensimmäisessä suuressa Lemurian kriisissä. Its work has therefore been confined almost entirely to the hierarchy. Sen työ on rajoittunut pelkästään hierarkiaan kohdistuvaksi, whose members are equipped to handle it and to assimilate it correctly, and also to use it for the benefit of humanity. Koska sen jäsenet ovat varustettu käsittelemään sitä ja mukauttamaan se oikein, samoin kuin käyttämään sitä ihmiskunnan hyväksi. Now the experiment is being attempted of permitting man to receive it and its impacts free from mediation of the hierarchy. Nyt on yritetty kokeilua antaa ihmisen vastaanottaa sitä ja sen sysäyksiä ilman hierarkian välitystä. I think this is very important point, what we should be contemplating, thinking about it. Tämä on todella tärkeä asia meidän pohdiskella ja miettiä, mitä se tarkoittaa. It may prove a premature and abortive effort. Se voi osoittautua ennenaikaiseksi ja epäonnistuneeksi vaikutukseltaan. But the issue are not yet determined. Tuloksia ei ole kuitenkaan vielä osoitettavissa. So we are in that process, how humanity is going to show, how do we respond to these energies. They affect to all kingdoms. Ja nyt ihmiskunta osoittaa, kuinka me osaamme vastata niihin, ja se vaikuttaa todellakin kaikkiin luomakuntiin. We may question now when we have these fires, because the fire is a means how to transform and how we are in some sense going through from plane to plane.
Ja tuo tuli on tällä hetkellä se, jonka kautta me transformoidumme ja menemme toiselta tasolta toiselle. Certainly, behind the scenes, the Shambhala impact is affecting. Varmasti Shambhalan sysäys toimii tämän kaiken takana. And the Lord of Shambhala, with his assistance, and with the aid of the watching members of the hierarchy, are not discouraged over the initial results. Shambhalan herra avustajien ja hierarkian jäsenten tarkkailun avustuksella ei ole vielä lannistunut alkutuloksista. Interesting, because this is and will be and would be the first time ever that Shambhala energies could affect directly the humanity. Sillä nämä ovat rohkaisevia sanoja, sillä Shambhalan energia todellakin ensimmäistä kertaa ihmiskunnan historiassa voi vaikuttaa suoraan ihmiseen. And we must remember that 2000 years ago, Christ was the one who was able to inaugurate again this kind of totally new way of being on earth, because he was able to contact and anchor the spiritual will on earth. Ja Kristus tietysti 2000 vuotta sitten oli tämä olento, jonka kautta kaikki on mahdollistunut yhteydessä Shambhalaan, sillä Jumalan tahto ensimmäisen kerran ankkuroitui ihmiskuntaan. Humanity is responding unexpectedly well. Ihmiskunta on vastannut odottamattoman hyvin, and it has to be about that Christ and his workers have been preparing energetically the aura of humanity. Ja tämä varmasti johtuu siitä, että Kristus ja Kristuksen avustajat ovat voineet vaikuttaa ihmiskunnan auraan. There has been much success along this line. Ensimmäisen säteen työskentelyssä on ollut paljon onnistumisia. But the results do not appear with clarity to intelligent human beings. Mutta tulokset eivät näy älykkäille ihmisille kovin selvinä. And that we see everywhere. Humanity is in the turmoil. Ja tämänhän me näemme. Ihmiskunta on tuossa kaoottisessa tilassa. And all kinds of attitudes and opinions are flying in the air. Ja kaiken maailman asenteet ja mielipiteet lentelevät ristiin rastiin. Because they refuse to see anything except the destructive aspect and the disappearance of the forms. Koska he kieltäytyvät näkemästä mitään muuta kuin hävittävän aspektin ja muotojen katoamisen. To which they have hitherto anchored their emotions, their desire and their mental perceptions. Muotoihin, johon he ovat tähän asti ankkuroineet tunteensa, halunsa ja mentaalisesti tietoisuutensa. They fail as yet to see the irrefutable evidence of constructive activity and of true creative work. Heillä ei ole kykyä nähdä rakentavan toiminnan ja tosiluovan työn kumoamatonta ilmeisyyttä. The temples of humanity in the new age is rising rapidly, but its outlines cannot be seen. Ihmiskunnan temppeli uudessa ajassa on nopeasti kohoamassa, mutta sen ääriviivoja ei voi nähdä. Because men are occupied entirely with their individual or national selfish point of view and with their personal and national instincts and impulses. Koska ihmisiä askarruttaa vain yksilöllisen ja kansallisen itsekkyyden näkökulma ja persoonallisten ja kansallisten aistiensa ja vaikutteidensa katsontakanta. I would here like to call your attention to the fact that the instinctual life of nations is something which remains to be studied scientifically. Kiinnittäisin huomionne siihen tosiasiaan, että kansojen viettielämä on jotakin, joka jää tieteellisesti tutkittavaksi, and is a phase which leads inevitably to the individualistic life of nations. Ja että ja on vaihe, jossa väistämättä johtaa kansojen yksilölliseen elämään.
And I think we will still a little bit more. The new forms are, however, being built. Uusia muotoja kuitenkin on alettu rakentaa. And the Shambhala potencies plus hierarchical guidance are working towards ends. Ja sekä Shambhalan voimat että hierarkian opastus työskentelee loppua kohti, which are definitely planned and which are working out favorably, jotka ovat tarkalleen suunniteltu ja joka kehittyy suotuisasti. The potency of love wisdom transmitted by the hierarchy is playing upon modern humanity in a more intimate and close manner than ever before. Hierarkian meille lähettämä rakkaus, viisaus, voima näyttelee osansa läheisemmin ja tiiviimmin kuin koskaan aikaisemmin. The directors of the hierarchy are seeking to evoke an intelligent response from men. Hierarkian johtajat yrittävät herättää älyllistä vastakaikua ihmisissä. And an indication that they are conscious of what is happening. Ja saada viitteen siitä, että ihmiset ovat tietoisia siitä, mitä tapahtuu. Most of the response to the Shambhala activity is characterized by fear and terror, by sensitivity. Useimpien Shambhalan toimintaan kohdistuvia reaktioita luonnehtii pelko ja terrori ja sekä herkkyys, and distressingly developed reactions to the forces of hate and separation, ja tuskallisesti kehittyneet reaktiot vihan ja separatismin voimia kohtaan. How much humanity is affecting to these fires at the moment because of the hatred and separatistic ideas? Kuinka paljon me vaikutamme näihin tuliin vihan ja separatististen ajatusten voimalla? That is for sure that we do. Ja se on aivan varmaa, että näin me teemme. We are invoking forces from the nature. Me kutsumme luonnossa olevia muotoja ja voimia. So this for behind our background for our work, ja tämä meidän taustalle työskentelymme. And we now start to move on into meditative work. Ja nyt aloitamme mennä enemmän tähän meditatiiviseen työhön. So we remind ourselves that the work of triangles is belonging to the coming science of invocation. Ja me aloitamme toteamalla, että kolmiotyöskentely kuuluu tulevaan invokaatioiden tieteeseen. And as DK was pointing out that when we deal with these shambhalic energies, we are supposed to study also scientifically the instinctual nature of the nations. DK sanoi meille, että meidän tulisi työskennellä nyt tieteellisesti, kuinka ihmiskunnan tuo vaistotoiminta tapahtuu eri kansakunnissa. So let us now align with some triangles. Keskittäytykäämme nyt määrättyihin kolmioihin. We align our own triangle work. Virittäydymme tuohon omaan kolmiotyöskentelyyn ja myöskin the global work of triangles ja globaaliseen kolmiotyöskentelyyn. Love and goodwill is pouring through. Rakkaus ja hyvä tahto kulkee läpi. And we align with the great triangle of Bodhisattva, Manu and Mahachohan. Virittäydymme noihin kolmeen suureen olentoon, Bodhisattvaan, Manun ja Mahachohaniin.
aligning with the hierarchical impulses, virittäydyen hierarkisiin impulseihin. Which are poured forth from the 7 ashrams, jotka laskeutuvat 7 ashramin kautta. Hierarchy being the great ashram of the Lord, of the greatest Lord of all, Sanat Kumara. Ja hierarkia, joka on Sanat Kumaran suuri ashram. 7 colors pouring down from the high center, korkeimmasta keskuksesta, josta kaikki on lähtöisin. And even though we are maybe even completely unaware of this energy of Shambhala, vaikka olisimme ihan täydellisesti tietämättömiä Shambhalan energiasta, we still can align with that great impact which was pouring out the year 2000. Ja voimme virittäytyä tuohon suureen Shambhala Impact sysäykseen, joka lähti liikkeelle vuonna 2000. And which is affecting all of us, ja joka koskettaa meitä kaikkia. DK is saying the men and women of goodwill who are willing to listen, to consider and to work. Täytyy löytää jokaisesta maasta hyvän tahdon miehiä ja naisia. Must be found and contacted in every country, jotka ovat halukkaita kuuntelemaan, harkitsemaan ja työskentelemään. So let us, within our inner reality, contact disciples, men and women of goodwill, the new group of world servers in every country. Ja nyt yritämme kutsua kaikkia hyvän tahdon miehiä ja naisia, kanssatyöntekijöitä, uuden maailman palvelijoiden ryhmän jäseniä jokaisessa maassa. And foster goodwill ja edistää hyvää tahtoa. International understanding, kansojen välistä ymmärrystä, world education and scientific achievement, maailman koulutusta ja tieteellisiä saavutuksia. We keep our focus with the Lord of Avatar or Avatar of Love. Keskittäydymme rakkauden avataraan. The Lord Maitreya, and let us say together, Herra Maitreyaan, ja sanokaamme yhdessä. We have gathered in your name, Lord Maitreya, be with us. Me olemme kokoontuneet sinun nimesi, Herra Maitreya. Ole läsnä meissä. We align with the forces of
light. Me virittäydymme valon voimiin, forces of cooperation, kanssakäymisten voimiin, with the army of the Christ, Kristuksen armeijaan. And now we are starting our work. Aloitamme nyt työmme. We are looking the whole planet. Katsomme koko planeettaa. And we are aware of the fires which are in every continent. Olemme tietoisia tulista, jotka ovat jokaisessa maan osassa. But as the sea thought, let us remind again ourselves, mutta avainajatuksena muistuttakaamme itseämme. DK told, mestari DK kertoi, He for whom the whole world waits has said, that whatsoever shall be asked in his name, and with faith in the response, will see it accomplished. Hän, jota koko maailma odottaa, on sanonut, että mitä tahansa pyydetään hänen nimessään, vastauksen uskoen se tulee tapahtumaan. So when we come to the point that we have the individual moment to call help, remind yourself to call in his name. Kun tulemme siihen kohtaan tätä mietiskelyä, että henkilökohtaisesti kutsumme apua, muista, että kutsut sitä hänen nimessään. We have now our focus in Australia, ja meidän keskittäytymisemme on nyt Australiassa. It's a huge continent. Se on mielettömän suuri maanosa. It is said that it is 2.9 million square miles. Sanotaan, että se on 7,7 miljoonaa neliökilometriä. And there are over 26 million people. Ja siellä on yli 26 miljoonaa ihmistä. But Australia is also very interesting continent. Mutta Australia on erittäin ihmeellinen maanosa. We see here the coats of arms. Tässä näemme valtakunnan vaakunan. And you see, and again so much to be said about this. Ja samalla hyvin paljon, mitä pitäisi puhua. But now we just recognize the animals which are in this coat of arms. Mutta huomioimme nyt nämä eläimet, jotka on tässä vaakunassa. There are very rare animals which are not in any other continent. Siellä on erittäin harvinaisia eläimiä, joita ei ole missään muualla kuin tällä maan osalla. What do you think that it means? Mitä te luulette, mitä se tarkoittaa? Also, there is in the heart of Australia, there is that great rock which is called Ayers Rock. Keskellä maata on tuo suuri Ayers kallio, Uluru, in Aboriginal language, Uluru, aboriginaalien kielellä. And that heart is of the basic rock of earth, ja tuo on tätä peruskalliota maailmassa. But still, what does it mean that our neighboring kingdom, animal kingdom, and in one sense we belong to animal kingdom, why on Australia we have those animals, rare animals?
Ja sitä voimme pohdiskella, että miksi meidän kanssa luomakunnallamme on eläinkunnassa on nämä erityisen harvinaiset eläimet, joita ei ole muualla. So this is the aspect of today that we try to call help in that sense that in these fires, and if you see the plant, I'm not quite sure what is that plant behind it. The leaves looks like eucalyptus, but I am not sure about the berries that is that eucalyptus tree. We just know that in Australia there are so much about these eucalyptus families which are very burnable. Mutta tuo kasvi, joka on tuolla taustalla, en ole aivan varma, että onko se eukalyptus, mutta lehdet näyttävät siltä. Joka tapauksessa Australiassa on hyvin paljon eukalyptuspuita, jotka ovat hyvin palavia. There is a rhythm in the nature that these fires will come, that the nature burns itself. It's like the symbolism of the phoenix. Mutta Australian luonto polttaa itseään aika ajoin ja se on ikään kuin tämmöisen phoenix-linnun symboliikkaa. But these fires are very rampant at the moment. Mutta nämä tulet ovat valtoimeaan tällä hetkellä. If you look the chart of or the map of Australia, jos katsotte tuota Australian karttaa, it is full of these fires. Ja näette todellakin, että se on valtoimenaan näitä tulia. There in the west coast there are maybe now these which are I'm not quite sure, but according to the news which have come here, which are the really problematic at the moment. Erityisesti nuo lännessä olevat tulet ovat erittäin problemaattisia, ainakin uutisten mukaan. So the one problem is about the smoke. Yksi ongelma on tuo savu. And if you think, just checking did I get, I do not have now amount of the square miles, in what amount of the length it is there, but already weeks these fires have been going on. En ole varma, että kuinka monta mailia, hehtaaria näitä on, but it is millions of hectares, mutta miljoonia hehtaaria tällä hetkellä palaa. And these smokes are rising very high, ja nuo savut nousevat nyt tällä hetkellä erittäin korkealle. They are affecting bird life very strongly. Ne vaikuttavat lintujen elämään hyvin voimallisesti. Of course they are very dangerous for all humans and the buildings, ja hyvin vaarallisia ihmisille ja kodeille. So this is said that at least 6 people have died, so there has been very good work by fire officers. Ei ole kuin 6 ihmistä kuollut, oli erittäin hyvää työtä tuon palokuntien taholta. But anyway, it is devastating. Joka tapauksessa se on hyvin haastavaa and very scary ja hyvin pelottavaa. But it is amazing that these trees are still going to rise. The majority of them are still going to rise. Mutta ihmeellisesti näissä puissa suurin osa tulee niistä nousemaan uudelleen. But these fires are so rampant at the moment that there are no outlets. Mutta koska nämä tulet ovat niin erittäin
valtoiminaan. Niistä ei ole niin kuin ulospääsyä. And that causes the problem for animal kingdom. Ja tämä erityisesti tuo sen hirvittävän ongelman eläinkunnalle. When these fires go around, kun nämä tulet tulevat ympäriinsä, the animals cannot have any way to escape. Silloin eläimillä ei ole mitään mahdollisuutta itse asiassa päästä karkuun. You see there hundreds of animals, all kinds of animals, which are now trying to escape. Todella sadoittain eläimiä, jotka yrittävät paeta. And this is something very amazing what fire departments have been seeing. Ja nyt on erittäin ihmeellistä, mitä nuo palomiehet ovat nähneet. That was a very surprising thing for me. Tämä oli erittäin ihmeellinen asia itselleni. So those black kites, whistling kites and brown falcons have been spotted picking up burning twigs, flying to areas of unburned grass and dropping them to start new fires there. Nuo eräänlaiset haukat on nähty keräävän näitä palavia oksia ja pudottavan niitä palamattomalle ruoholle ja täten aloittaen uusia tulia. This exposes their prey attempting to flee the places, small mammals, birds, lizards and insects. Ja se saa aikaan pikku nisäkkäiden ja lintujen ja liskojen ja hyönteisten pakoa ja sitten nämä kotkat tai nämä haukat saavat sitten ruokansa. And then these falcons get their food. Really amazing. Todella ihmeellinen and devastating at the same time ja tuhoavaa. I don't know what to think about that. En tiedä oikeastaan mitä ajatella. But these horrible results are there that koalas at the moment they do not have almost any place to escape. Mutta erityisesti koalat on niitä, jotka eivät pääse millään lailla karkuun. One sees these burned koalas everywhere. Me näemme näitä palaneita koaloja joka puolella. There are snakes and wombats and other animals who dig themselves into the ground, deep into the ground. Eläimiä, jotka voivat itse, käärmeet ja muut, jotka kaivautuvat hyvin syvälle. They can have some place to survive, but koalas has very difficult situation, mutta koaloilla erityisesti on erittäin vaikeaa. And all kangaroos as well when the fires come around. Ja kenguruilla myös, kun tulet tulevat ympäriinsä. So people have been have been able to save koalas and look this little one who is totally burned, totally black in smoke, ja tuo pikku koala tuossa, joka on ihan täysin savussa. And then there are many stories how humans have been saving koalas, and now we have some thing what we have not tried before. We are going to show you one clip from the YouTube, and let us see do are we successful in that. Ja nyt yritämme näyttää teille pienen otteen tuosta YouTubesta videon. Katsotaan onnistuuko se, ja se tulee englanniksi, and this is of course in English.
We look out on the city, can't see it today. It's terrible. Do you want to put him in the blanket and bring him out of the hot stuff? Worst we've ever seen. Never seen anything like this. Makes for good photos with the suns. But other than that, We look out on the city, can't see it today. It's terrible. Okay, we hope that you see that very we hope you can hear me. Toivottavasti kuulette minua. There are okay, we had some problems again because this was the first time that we tried this. Hopefully you now hear me, but you saw now this very touching video. Ja näitte nyt tuon hyvin koskettavan videon. Ja pahoittelemme taas tätä pientä teknistä ongelmallisuutta täällä. But this little koala, let it be for us. We have here the image of him. Tässä me näemme tuon pienen koalan, who is bleeding and who is badly burned. Ja tämä, joka vuotaa verta ja on hyvin pahasti haavoittunut. As the symbol for us that now our little brothers and sisters in animal kingdom needs the help from us, from humanity. Nyt nämä pienet sisaret ja veljet eläinkunnassa tarvitsevat apua ihmiskunnalta. So let him be for us the symbol of our work. Olkoon hän nyt meidän symbolimme tässä työssä. Those little ones who are now fighting for their lives because they are so badly damaged. Ja nuo pienet eläimet, jotka ovat hyvin pahasti vahingoittunut.
So that gives for us the bridge to our moment of invoking aid. Ja tämä tuo meille sillan, jotta voimme kutsua apua. We try to understand, gain the deep understanding for these fires. Me pyrimme saamaan syvempää ymmärrystä näihin tuliin. We know that it belongs to also initiatory processes in humanity. Tiedämme, että nämä tulet liittyvät myös meidän vihkimysprosesseihimme. But yet we need to open our hearts and our eyes, ears and bring help. Because that belongs to the tests of initiation. Mutta meidän tulee avata sydämemme ja kuulomme, silmämme, sillä ne kuuluvat myöskin tähän vihkimystesteihin. So let us be with our fellow men, our sisters and brothers. As the Christ is with us, kuten Kristus on meidän kanssamme. We align with the triangle members and co-workers. Virittäydymme kolmio jäsenimme. We align with the group who is now present. Virittäydymme nyt ryhmään, joka on läsnä. With the forces of light. Valon voimiin. We feel our human family. And now the soul of Australia. Me tunnistamme ihmisperheemme ja nyt Australian sielun. We call upon healing angels. Me kutsumme nyt parantavia enkeleitä. We call the intelligent response from humanity. Me kutsumme älykästä ihmiskunnan vastausta. We call water devas to help. Me kutsumme vesidevoja apuun. And we will bring blessings to the fire people, firemen. Ja tuomme siunausta palomiehille. And we have now 3 minutes silence for your private work. Ja pidämme nyt 5 minuutin hiljaisuuden tuohon omakohtaiseen työskentelyyn.
Great invocation. Suuri invokaatio. From the point of light within the mind of God, let light stream forth into the minds of men. Let light descend on earth. From the point of love within the heart of God, let love stream forth into the hearts of men. May Christ return to earth. From the center where the will of God is known, let purpose guide the little wills of men, the purpose which the masters know and serve. From the center which we call the race of men, let the plan of love and light work out, and may it seal the door where evil dwells. Let light and love and power restore the plan on earth. And dearest friends, let us also align with the very strong sense with the new group of observers. Nyt virittäytykäämme myös hyvin voimallisesti uuden maailman palvelijoiden ryhmään. The festival week is this year, tuo juhlaviikko on tänä vuonna, from 21st to 28th of December. 21. päivästä 28. päivään. And may all the members be strengthened now in all of those areas where we have the dangerous fires. Vahvistukoon tämän ryhmän voima kaikissa niissä paikoissa, joissa noita vaarallisia tulia on. We send our blessings to Australia. Lähetämme siunauksemme Australiaan. To all of those places with the fires. Myöskin kaikkiin niihin muihin paikkoihin. And let us visualize the Christ in the heart of Australia. Nähkäämme nyt Kristus Australian sydämessä. And now in every country ja nyt jokaisen maan sydämessä. Mantra of the new group of observers, uuden maailman palveluiden ryhmän mantra. May the power of the one life pour through the group of all true servers. Vuodattukoon yhden elämän voima kaikkien tosipalvelijoiden kautta. May the love of the one soul characterize the lives of all who seek to aid the great ones.
Luonnehtikoon yhden sielun rakkaus kaikkia niitä elämiä, jotka halajavat auttamaan suuria yleviä. May we fulfill our part in the one work through self-forgetfulness, harmlessness and right speech. Täytyköön osamme yhdessä työssä itsemme unohtamisella, vahingoittamattomuudella ja oikealla puheella. Dearest friends, thank you very much. Kiitämme jälleen kaikkia sydämistämme. Thank you for your presence and thank you for your aid. Kiitämme läsnäolostanne ja teidän avustanne. Let us hold our planet dear in our hearts and humanity dear in our hearts. Pitäkäämme tätä pientä planeettaamme rakkaana sydämissämme, koko ihmiskuntaa rakkaana sydämissämme. On its struggles towards the sacred planet, sen taistellessaan kohti pyhää planeettaa tai pyhäksi planeetaksi tulemista. So we end to this vision that we see Christ in the heart of the whole planet. Ja lopetamme siihen, että näemme Kristuksen koko planeetan sydämessä. Lots of blessings to all of those places which fight now, fight against these fires. Siunauksemme kaikille niille paikoille, joissa näitä tulia on. And let us be aligned inwardly and give our continuous help. Ja sisäisesti olkaamme virittäytyneenä ja jatkamme jatkuvaa avunantoa. And lots of love from Finland, oikein paljon rakkautta. We meet again tomorrow at the same time. Ja tapaamme huomenna tähän samaan aikaan. Namaste.
dream.